Tavallaan se oli tosi haastavaa, koska mä tiesin, että mä haluan antaa anteeksi. Mutta se, että mä aina sanoin, että mä annan sulle anteeksi, mutta se tilanne toistui. Niin mä huomasin, että se, että mä niin päätin aina antaa anteeksi, niin tavallaan oli tosi vaikeaa, että siinä piti pysyä. Että aina jos unohtui, että nyt piti antaa anteeksi, niin tavallaan mä huomasin, että mä jäin semmoisen oravan pyörään, missä tavallaan oli vaikea sit antaa uudestaan anteeksi, koska oli sen yhden kerran jättänyt anteeksi antamatta. Ja sitten kun tavallaan monta vuotta mä sitä prosessoin, että mä oikeasti halusin, että Jumala auttaa, mä pystyn antaa anteeksi. Niin sitten yksi kerta tapahtui sit silleen, että mä menin rukouspalveluun siitä aiheesta ja mä sanoin, että mä haluan oikeasti antaa kokonaan anteeksi. Niin sitten siinä rukouspalvelussa jotain niin oikeasti tapahtui mun sisällä, että tavallaan Jumalan pyhä henki tuli siihen anteeksiantohetkeen mukaan. Että kun mä sanoin ne sanat, että mä annan anteeksi, niin mä huomasin, että oikeasti se tavallaan taakka, mikä mulla oli ollut koko ne vuodet, niin se tavallaan vaan lähti pois. Ja mä ekaa kertaa koin, että niin kuin mä pystyin ajattelematta sitä henkilöä niin kuin vihaamatta sitä henkilöä. Että se anteeksianto oli oikeasti tapahtunut niin kuin sieltä juuri jutuista asti. Koska siihen asti mä olin aina vaan sanonut, että mä annan anteeksi, mä tahdon antaa anteeksi, mä haluan antaa anteeksi. Mutta sitten se prosessi oli edennyt siihen pisteeseen, että mä olin jossain määrin vihdoin mun sydämen kopukoissa ja kaikessa niin kuin valmis siihen, että mä annan anteeksi, että mä luovutan sen kaiken Jumalalle. Ja sitten Jumala teki sen työn oikeasti. Ja sitten kun se työ tapahtui, niin mä oikeasti huomasin, että mun elämässä aukesi niin kuin uusi portti, koska se anteeksi antamattomuus oli pitänyt mut oikeasti sidoksissa ja kahleissa. Ja mä en ollut voinut niin kuin uskoa siihen, että Jumala antaa mulle anteeksi, koska mä olin aina itse ollut kykenemätön antaa anteeksi ihmiselle, joka on satuttanut mua eniten. Niin mä huomasin se, että mä itse pidättelin mua kohtaan ns. Jumalan anteeksiantoa, koska mä olin mun omalla toiminnalla vähän niin kuin ollut se Jumala, joka päättää, että mä en pysty antaa tuolle anteeksi, niin eihän silloin Jumala pysty mulle antaa myöskään anteeksi, koska tavallaan mä olin pitänyt semmosesta kiinni, vaikka mä halusin antaa anteeksi, mutta se oli niin vaikeaa, kun se aina vaan toistui se kiputilanne, kunnes Jumala teki sen työn mussa ja nyt mä pystyn jopa rakastaa sitä henkilöä ja nähdä tavallaan ne virheet Jumalan silmin. Ja mä oon siitä kiitollinen Jeesukselle.